mun faija menee naimisiin ja mä en oo saanut pillua 2 vuoteen. Tosi hyvä idissuus tää reissu. Lapsilla on kivaa ja meillä yksi huoltajilla on mukavampi risata porukassa. Teillä ei ole mitään. Ennin kanssa? No ei todellakaan. Mä oon Antti Pasanen, kun sä tehty hakemaan. Äidin puhelin on kiinni. Sun nimi on 3:ntena varahakijalistalla. Ja mä haluan letit. Mä en taida osata tehdä lettejä. Oikeesti vai? Mikä toi on? Se on lumiukko. Ei se näytä yhtään lumiukolta. No eipä vittu näytäkään. Mutta jos äiti on jo kotona odottamassa mua? Enni luottaa sun. Antti Pasanen. Lapsi, juomatauko. Mut jos sä et oo mun, niin älä oo. Mut jos sä et tiedä minne mennä, niin täällä on. Jos haluat olla mun lähellä, niin olla näin. Sen ei tarvi olla poiketa, kun se on musta valkoista. Meidän vuoro. Pää kiinni, lenkka!